Podcast. Tervetuloa jälleen Renttaa ja podcastin pariin. Minun nimi on Simo Vilhunen ja tänään meillä on täällä vieraana Renta Suomen operatiivinen johtaja Kari-Tapio Saarla. Tervetuloa KT. Kiitos paljon. Mukava olla jälleen vieraana toistamiseen vierailemassa. Kyllä, ensimmäisessä jaksossa avattiin peli sinun ja Joel Särkän kanssa. Mutta tänään syy, miksi olet tässä mukana, niin liittyy vahvasti vastuullisuuteen. Nimittäin Renta Suomella on nyt uusi vastuullisuuteen liittyvä ohjelma, tai sanottaisiko otsikko. Tämmöinen asia kuin Renta Future. Ja ollaan tässä jaksossa selvittämässä vähän, että mistä on kyse. Haluatko KT itse sanoa niin kuin yhdellä kahdella lauseella, että mikä on Renta Future? No joo, Renta Future, se on tällainen meidän tapa, jolla me tullaan jatkossa kertomaan näistä niin kuin vastuullisuuteen liittyvistä teemoista, että se on helposti tunnistettavissa tästä Renta Future-otsikosta. Tulee liittyä niin kuin hyvin laajalti näihin vastuullisuusteemoihin, että se ei ole niin kuin pelkästään tällaista ympäristöön, vihreisiin arvoihin liittyvää hommaa, vaan siinä on paljon myös ihmiset ja yhteiskunta liittyvät asiat laajemminkin. Miten konevuokraus on vastuullista, miten renta toimii vastuullisesti? Kyllä, vastuullisuus on vähän semmoinen leveä ja lavea termi, mutta voitaisiin lähestyä sitä siitä kulmasta, kuten niin kuin YK on todennut näissä vuonna 2016 käyttöön otetuissa kestävän kehityksen tavoitteissa, niin että kestävässä kehityksessä otetaan ympäristö, talous ja ihminen tasavertaisesti huomioon. Eli siinä on myös semmoinen vahva ajatus, että toiminnan pitää olla myös taloudellisesti kestävää. Onko KT sun mielestä niin kuin looginen jako tämmöinen ympäristö, ihmiset, talous? Rentan näkökulmasta. Kyllä se on, ja nimenomaan se on tässä, ehkä niin kuin aluksi vähän sanoin, tässä Renta Future-ajattelussakin taustalla, että me pystytään nimenomaan ottamaan näitä eri aspekteja huomioon tämän saman niin kuin otsikon alla ja kertomaan näistä aiheista. Ympäristön näkökulmasta niin renttaaminen, eli vuokraaminen, niin tämähän on, me ollaan siinä mielessä hienossa asemassa, että tämähän on niin kuin hyvin kestävää toimintaa niin kuin ympäristönkin näkökulmasta, koska resursseja saadaan tehokkaasti vuokraamalla käyttöön, ja sitten me pystytään myös edistämään niin kuin meidän valinnoilla niin kuin vähän päästöisten koneiden käyttöä ynnä muuta, mutta yleisesti niin kyllä ympäristönäkökulmat nykyisin on yrityksellä vaan otettava huomioon, että ei niin kuin pitkässä juoksussa, niin sä et muuten pysy sitten kilpailussa mukana, jos ei ne ole olennaisena osana sitä päätöksentekoa ja sitä toimintaa ihan niin kuin päivittäisellä tasolla. Tosiaan se ympäristö on yksi. Kyllä se taloudellinen näkökulmakin siellä on pidettävä mukana. Et on se liiketoiminta kuitenkin oltava kannattavaakin, jotta pystytään tekemään sit niitä päätöksiä ja toimia, jolla pystytään sit huolehtimaan siitä ympäristöstä ja omista työntekijöistä ja muista tällaisista vastuullisuuteen liittyvistä asioista. Ja jos ihmiset ei voi hyvin, niin yritys ei voi silloin menestyä hyvin eikä toimia oikeastaan millään tavalla. Ja se on Rentalla ollut niin kuin tosi tärkeää heti alusta asti, että mitä on lähdetty tekemään, niin lähdetty tekemään nimenomaan hyvää yritystä, jossa ihmiset viihtyy töissä ja hyvinvointi ja tällainen oikeudenmukaisuus, tasa-arvoisuus, niin ne on tosi tärkeitä menestyville yrityksille huomioida. Ja nimenomaan niin kuin näistäkin asioista, niin tämän Renta Futuren kautta tullaan paljon kertomaan, ja ehkä puhutaan niistä enemmän tässä myöhemminkin tämän podcastin aikana. Tuosta tulee mieleen niin kuin oma opinnäytetyö, jossa tutkailin palveluuskollisuutta, ja ainakin mulla niin kuin näiden erilaisten tutkimusten perusteella, johon siinä tutustuin, niin tuli semmoinen vahva kuva siitä, että erityisesti työntekijöihin ja työoloihin, työturvallisuuteen, työvälineisiin, ylipäänsä niin kuin tämmöisiin onnistumisen edellytyksiin niin panostamalla, niin silloin yritys hoitaa myös onnistumisen edellytykset kuntoon siihen, että voisi taloudellisestikin pärjätä kilpailu. Eli siinä on niin kuin ollut semmoinen vahva korrelaatio siinä, että ne, jotka huolehtii ihmisistä, niin
tavallaan alavirran seurauksena, niin taloudellistakin menestystä voi todennäköisemmin odottaa, niin vastuullisuus tai vastuullinen toiminta niin voi olla myös niin kuin bisneksen kannalta hyvää, vai miten itse näet? No kyllä, se on just näin, ja jos me kilpailussa jollakin erottaudutaan varmasti tänä päivänä ja halutaan erottautua jatkossakin, niin kyllä ne on ne renttaajat tuolla kentällä ja toki kaikissa muissakin toiminnoissa, jotka se ero sitten tekee ja sen merkityksen ja arvon sinne asiakkaille. Se on juuri näin, että oikeisiin asioihin panostamiset, niin ne sitten korreloi sinne ihan siihen kovaan liiketoimintaankin. Mä nostan tässä vaiheessa tämmöisen tutkimuksen, FIBS yritysvastuu 2019 tutkimus, niin siinä Suomen 1000 suurimman yrityksen johtajista niin 99% piti vastuullisuutta olennaisena. 93% uskoi merkityksen kasvava ja myös 76% uskoi, että vastuullisuusresurssit ja investoinnit tulee kasvamaan seuraavan 5 vuoden aikana. Ja myöskin yli puolet täysin samaa mieltä siitä, että vastuullisuuden liiketoimintahyöty on siihen käytettyjä resursseja suurempi. Niin onko vastuullisuus, niin kuin, näetkö sen kilpailuvalttina näin tänä päivänä? Se on varmasti kilpailuvaltti. Se on myös aihepiiri, että jota ilman, se ei ole niin kuin joko tai kysymys, että sä et voi että sä toimit joko vastuullisesti tai sä et toimi vastuullisesti, tai sanotaan, että tulevaisuudessa niin sun on toimittava vastuullisesti, jos sä haluat pärjätä tuolla sun toimintaympäristössä ja pärjätä siellä kilpailussa, mutta että nimenomaan toi tulevaisuudessa ihan se, että sä saat osaavia tekijöitä sulle, niin kyllä työntekijät nykyisin paljon kautta, että minkälaiseen yritykseen he ovat tulossa töihin. Se auttaa paljon niissä parhaiten osaajien rekrytoinneissa. Ja totta kai myöskin niin kuin sitten, kun meidän asiakkaat valitsee niitä kumppaneita, niin me toimimalla vastuullisesti, niin me pystytään auttamaan sitten niitä meidän asiakkaita, kumppaneita myöskin toimimaan vastuullisesti. Ja se on tietysti äärimmäisen tärkeää nyt ja korostuu vielä tulevaisuudessa. Nostit tuossa aika mielenkiintoisen jutun rekrytointipuolesta, että totta kai niin kuin yritykset myös niin kuin kamppailee paitsi asiakkaista, niin jokainen haluaa saada itsellensä niin parhaat mahdolliset ihmiset töihin, ja muistelisin, että varsinkin niin kuin tämmöiset niin kuin nuoremmat ikäluokat, mitkä tulee työmarkkinoille ja on jonkin aikaa ollut työmarkkinoilla, niin on niin kuin erityisen kiinnostuneita näistä vastuullisuusasioista ja haluaa mieluiten olla semmoisella työnantajalla, joka ottaa niin kuin vastuullisuuden vakavasti. Niin ymmärsinkö oikein, että te olette huomannut tavallaan myös rekrytointipuolella tänne, että näistä ollaan kiinnostuneita? Kyllä, ja niin kuin sanoit tuossa, että ehkä varsinkin nämä, niin kuin, voiko nyt sanoa nuoremmat sukupolvet, niin siellä paljon tällaisia näihin asioihin liittyviä kysymyksiä ja keskusteluita sitten tulee esille. Toki tulee myöskin, ei se ole niin kuin pelkästään ikäkysymys, niin mutta ei, ehkä niin korostetusti näin. Myöskin niin kuin tähän kaikkeen vastuullisuuteen liittyen, niin me ollaan paljon pyritty henkilöstölle henkilöstölle ihan, jos ei nyt puhuta niistä ympäristöasioista, puhutaan niistä henkilöstön hyvinvoinnista, niin ollaan paljon, panostetaan myöskin sille puolelle tällaisten, on tämmöisiä henkilöstölle urheiluklubeja ja muutenkin kannustetaan monin tavoin liikkumaan ja koulutetaan ja pyritään tarjoamaan myös niitä urapolkuja, kehittymismahdollisuuksia eteenpäin. Mutta myös sitten ihan tämä liiketoiminta, että se on kestävää myöskin niin kuin laajemmassa näkökulmassa, niin se on tärkeää tai tullut esille jo useammassakin rekrytointitilanteessa, että nähdään tämä konevuokraaminen kuitenkin silleen niin kuin tulevaisuuden alana ja yleensäkin tällainen, joka perustuu tämmöiseen resurssien tehokkaaseen jakamiseen, niin se on niin kuin vahvasti tulevaisuuden ala ja konevuokraamuksessa me ollaan tässä niin kuin hyvässä asemassa. Niin, eli periaatteessa on niin kuin tavallaan kiva olla töissä semmoisen asian parissa, joka vie hommia parempaan suuntaan. Esimerkiksi niin kuin ajatellen siitä näkökulmasta, että vuokraamisen on tutkittu laskevan vaikka kaluston elinkaaren aikaisia hiilipäästöjä, eli tavallaan olevan niin kuin parempi vaihtoehto
tilastollisesti verrattuna sitten niin kuin monessa tapauksessa kaluston omistamiseen, niin, mutta mennään siihenkin vielä ehkä tarkemmin tuossa ympäristöosiossa. Mä ajattelin, että me voitaisiin lähteä purkamaan tämän päivän aihetta sillä lailla, että jos puhutaan ensin siitä talousnäkökulmasta, sitten vähän niin kuin ihmisistä ja yhteisöistä ja sitten lopuksi mennään ympäristöaspektiin. Miten passaako tällainen käsittelyjärjestys sulle? Joo, kuulostaa oikein hyvältä. Kyllä, kyllä. Toki niin kuin talous on olennainen yrityksille sen kannalta, niin kuin sanoit, että silloin pystytään myöskin niin kuin pitämään työntekijöistä hyvää huoli ja pystytään tekemään ne työt, mitä on tarkoitettu. Että jos niin kuin, lähettäisiin vaan siltä kantilta, että suojellaan ympäristöä ja tehdään niin kuin kaikki valinnat puhtaasti sen kautta, niin välttämättä sitten ne toimintaedellytykset niin kuin saattaisi, mikäli kassa ei sitä kestä, niin lopahtaa ennen alkua ja sitten hyvä tarkoitus valua tavallaan hukkaa. Mutta sitten kun katsotaan tätä YK:n näitä kestävän kehityksen tavoitetta, niin siellä talouskerroksessa niin siellä on tämmöisiä asioita kuin ihmisarvoinen työ ja talouskasvu, kestävä teollisuus, innovaatiot ja infrastruktuuri, eriarvoisuuden vähentäminen ja vastuullinen kuluttaminen. Alatavoitteissa on esimerkiksi lapsityön lopettamisesta, nämä koskevat tietysti enemmän tämmöisiä globaaleja tavoitteita, nuorten työllisyys, työn tuottavuuden kasvu, resurssitehokkuus, innovaatiot. En nyt lähde niitä kaikkia luettelemaan, mutta tärkeänä juttuna siellä on myös luonnonvarojen kestävä tehokas käyttö. Monet näistä tavoitteista tietysti menee limittäin, niin kuin esimerkiksi sen ympäristöpuolen ja sosiaalisen puolen kautta. Siinä todetaankin, että niin kuin ei voi ottaa niin kuin yksittäisenä, vaan kaikki liittyy tavallaan toisiinsa. Mutta jos me puhutaan tästä rentan kontekstista, konevuokrauksesta, mua kiinnostaa tavallaan se resurssitehokkuus, mihin pikkasen jo tuohon mentiinkin. Niin miten sä näet resurssitehokkuuden? Kuinka hyvä kärki se on niin kuin lähteä kertoa näistä asioista? No, mä sanon, että se on, niin kuin, sanotaanko näin, että se on mun ehkä niin kuin suosikkikärki lähteä kertomaan näistä asioista, ja eikä nyt vaan munkaan ehkä paljon myös voin puhua niin kuin trendan kärki, että heti alusta asti me ollaan panostettu paljon tuohon digitaalisuuteen ja niin kuin digityökalujen tuomiseen omaan toimintaan ja tuomiseen asiakkaille, ja yksi niin kuin tärkeä asia siinä on nimenomaan se, että me tehdään asioista läpinäkyviä. Eli esimerkiksi tämän meidän Renta Easy-kalustohallintasovelluksen kautta heti ollaan jo niin kuin pitkään pystytty tarjoamaan työmaille näkymä vuokralla olevaan kalustoon. Ollaan pystytty jo nyt jonkin aikaa näyttää sitten niin kuin tietyn kaluston, isomman kaluston, esimerkiksi nyt vaikka henkilönostimet, maanrakennuskoneet, niin sen kaluston osalta niin kuin sitä todellista käyttötietoa, ja niin nyt pystytään myöskin lähettämään asiakkaille tietoa tämmöistä käyttämättömästä kalustosta, eli pyritään niin kuin sitä kautta tehostamaan sitä resurssien käyttöä siellä työmailla. Ja mikä ehkä ollut mukava huomata, että nyt jo niin kuin asiakkaiden kanssakin se keskustelu on niin kuin mennyt siihen, että mitä on niitä keinoja, että miten me pystytään nimenomaan optimoimaan sitä työmaalla olevaa kalustoa. Että ei puhuta enää että pelkästään niin kuin välttämättä niistä hinnoista eikä muista, vaan nimenomaan sitä, että mitä on niitä keinoja, miten pystytään sitä kaluston käyttöä tehostamaan. Ja koska sit siinähän on meille kaikille se hyöty, että toki siinä tulee tämä taloudellinen puoli, siinä säästyy rahaa, koska ylimääräinen kalusto on pois sieltä työmaalta, säästyy niitä vuokrakustannuksia. Siinä on myös meidän kannalta se, että sit meiltä säästyy, tai ei säästy, mutta me pystytään miettimään paremmin meidän investointeja. Mutta sitten siinä on myöskin tämä, että tosiaan saadaan se meidän resurssit tehokkaammin käyttöön, ja sehän on myös niin kuin kestävää toimintaa sitten myöskin tämän luonnon tai tästä ympäristönäkökulmasta. Ja tosiaan Rentalla tämä on meillä ollut niin kuin heti alusta asti ajatus, mitä kohti me on menty, ja nyt meillä alkaa olemaan niin kuin työkalut entistä paremmassa kunnossa, että me pystytään niin kuin asiakkaita auttamaan tässä resurssitehokkuudessa ihan niin kuin todella hyvin. Niin, onko se vähän sillä lailla, että on ollut paljon semmoista niin kuin piilossa olevaa tehottomuutta, joka sitten pystytään digitaalisilla työkaluilla ja teknologioilla niin tuomaan tavallaan näkyväksi, ja sitten siihen pystytään puuttumaan? Kyllä, se on just näin, että se on sellaista, mitä ei niin kuin
aikaisemmin ole ehkä pystytty niin, tai ei ole pystytty niin tehokkaasti tekemään, ja nyt siihen on niin kuin helpot ja hyvät työkalut tarjolla. Mutta totta kai myös se resurssitehokkuutta on sekin, että meillä on niin kuin ammattilaiset, jotka pystyy sit neuvomaan niissä niin kuin oikeanlaisen kaluston vuokraamisessa, että on siinä työtehtävässä just se kone, millä se pystytään kaikista turvallisimmin ja tehokkaimmin tekemään. Mutta ehkä vielä sen verran laajennan tästä, että mitä me pystytään nimenomaan asiakkaiden työmailla resursseja tehostamaan, optimoimaan sitä kalustoa, mutta myös meillä on niinku työkaluja siihen, että me pystytään omassa tekemisessämme esimerkiksi miettimään, että missä järjestyksessä me tarkastetaan kalustoa tuolla vuokrausten välissä toimipisteellä, niin me pystytään sielläkin tekemään sitä vähän niin kuin sillä tavalla, että pystytään nimenomaan tarkastamaan sitä, meillä on työkalut, pystytään tarkastamaan sitä kalustoa, mikä on niin kuin lähdössä sitten todennäköisimmin seuraavaksi vuokralle, eli myöskin se on niin kuin sitä resurssien tehokkuutta, eli että ne ei sitten myöskään meillä seiso kalusto tuolla hyllyissä, vaikka kysyntää olisi. Eli tavallaan se niin kuin kierto, mikä sillä koneella tapahtuu, konevuokraamosta sinne työmaalle ja sitten aina palautukseen ja huoltoon ja uudelleen käyttöön, niin olisi niin kuin mahdollisimman tehokasta ja nopeata, että se olisi mahdollisimman suurella prosentilla se yksittäinen kone tai laite niin hyötykäytössä, eikä seisoisi tavallaan missään turhaan. Ymmärsinkö oikealla suunnalla? Joo, juuri tämä. Eli toimenpiteet tavallaan, niin ne mitä me ollaan tehty niin kuin kehityspuolella, niin ne ei pelkästään rajoitu siihen, että saadaan tosiaan se työmaalla oleva kalusto optimoitua, vaan koko sen vuokrausprosessin aikana niihin eri vaiheisiin on kiinnitetty huomiota. Kyllä, kyllä. No, tällä varmasti saadaan niin paljon tavallaan sitä tehokkuutta nostettua, mutta miten sitten niin kuin Rentakin on investoinut uudenlaisiin koneisiin ja laitteisiin, esimerkiksi täyssähköisiin nostimiin ja pyöräkuormaajiin ja toki niin kuin investoinut vahvasti alusta lähtien erilaiseen kalustoon, koneisiin ja laitteisiin muutenkin, niin kun juurikin tämmöiset vaikka sähkökäyttöiset koneet tekee tuloaan tai on ehkä alkanut tekemään tuloaan markkinoille, niin mua kiinnostaa semmoinen, minkälaisen roolin sä näet Rentalla siinä, että tämmöiset uudet innovaatiot tulee niin kuin markkinoiden käyttöön, niiden rakentajien käyttöön. Mikä rooli Rentalla on siinä? No joo, niin kuin tuossa sanoitkin, niin ollaan panostettu tai investoitu nyt merkittävästi tällaiseen tosiaan niin kuin täyssähköiseen kalustoon, ja kuitenkin niin kuin sanottava se, että niin kuin niiltä osin, kun se on mahdollista, eli meidän pitää kuitenkin tarjota tuonne työmaille ja asiakkaille kalustoa, joka on sitten oikeasti sen työmaaolosuhteisiin soveltuu sinne hyvin, eli että jos on niin kuin käyttöaika, on niin kuin, sä pystyt käyttämään sitä oikeasti päivässä siihen työn tekemiseen tarpeeksi pitkään ynnä muuta, ja tässä on tietenkin vielä vähän haasteita, että ihan kaikkea meistä sähkökalustoa pystytä tarjoamaan, mutta missä vaan pystytään, niin niitä ollaan tuotu tuohon meidän valikoimaan, mutta ehkä niin kuin laajemminkin, niin tämä on niin kuin vuokraamoilla, konevuokraamoilla tulee olemaan tässä varmasti merkittävä asia. Tässä tuodaan niin kuin näitä uusia vaihtoehtoja, täyssähköisiä koneita, hybridikoneita, muuta vähäpäästöisiä koneita tuonne saataville, ja nimenomaan koska meillä vuokraamoilla on se laaja asiakaskunta, me on niin kuin mahdollisuus löytää ne oikeat käyttötapaukset niin kuin näille täyssähkökoneille. Et se on ymmärrettävä, että kaikkeen käyttöön ei vielä ainakaan tässä kohtaa vaan sovellu just näiden vähän mainitsemien rajoitusten takia, mutta sieltä löytyy ne kyllä laajasta asiakaskunnasta ne oikeat paikat, mihin näitä tarjota. Tämä on niin kuin iso muutos, että tämä niin kuin vaatii myös paljon uudenlaista tekemistä meiltä, kaikki ihan niin kuin käytännön asiana, kaikki tällainen latausinfran rakentaminen ja kaikki muu, niin se vaatii meiltä kanssa niin kuin panostuksia myöskin tuonne sitten meidän toimipisteisiin ja henkilökunnan kouluttamista ja kaikenlaista, että se on monisyinen asia. Niin, eikö se ole vähän niin, että nyt on niin kuin semmoinen tietynlainen siirtymä käynnissä, ja se siirtymä varmaan kestää niin kuin monia vuosia, ellei niin kuin vuosikymmeniä siihen, että esimerkiksi niin kuin polttomoottorit niin kuin pikkuhiljaa jää kenties jossain vaiheessa
jopa kokonaan historiaa. Esimerkiksi tämmöisiä niin kuin viitteitä on tullut. Katsoin erään semmoisen webinaarin, jossa Volvolta viitattiin vähän siihen, että esimerkiksi niin kuin pienten koneiden niin polttomoottoriteknologioita, niin niihin ei enää esimerkiksi ohjata kehitysresursseja, vaan nyt niin kuin panostetaan täyssähkökoneiden kehittämiseen ja isommissa koneissa sitten ehkäpä just vaikka johonkin polttokennoteknologiaan, mutta se, että milloin ne tulee sitten niin kuin tavallaan volyymipuolelle sitten niin kuin vaihtoehdoiksi, niin siitä ei vielä osata sanoa, mutta jossain sisätiloissa, missä ei voisi syntyä eikä voi sallia niin kuin lähipäästöjä, niin ne on jo todellinen vaihtoehto, mutta ehkä vielä pikkasen niin kuin marginaalissa. Niin siinä siirtymässä niin varmasti niin kuin sekä renta että sitten niin kuin rentan asiakkaat, rakentajat, niin pikkuhiljaa niin kuin opettelee ja kerää kokemuksia ja rakentaa niitä valmiuksia sitten näihin uusiin teknologioihin, vai miten asia on? Kyllä, se on juuri näin, ja niin tässä ehkä niin voisin mainita, että tässä on niin kuin julkinen sektori tietysti ottanut myös sitä niin kuin vähän omaa tärkeää roolia tässä, että esimerkiksi tämmöinen työkonealan Green Deal-sopimus tai sitoumushan on ollut jo hyvän aikaa olemassa, ja johon niin kuin rentakin on sitoutunut, eli jossa pyritään sitten nimenomaan täyssähköisten koneiden, niin kuin henkilönostinten ja pyöräkuormaajien ja vastapainotrukkien osuutta sitten kasvattaa tuolla tarjonnassa. Ja niin kuin esimerkiksi rentailla on otettu niin kuin hyvinkin ne tavoitteet tosissaan, ja nyt vaikka viime vuodelta, eli vuonna 2021, niin Suomeen tehdyt nostin investoinnit, niin yli 98% uudesta kalustosta oli sitten täyssähköisiä. Eli tuostakin voi huomata sen, että niin kuin henkilönostimet on sellainen tuoteryhmä tai tuotelinja, jossa niin kuin täyssähköisten koneiden käyttäminen tarjonta markkinoilla on jo hyvällä mallilla, eli pystytään ihan oikeasti sinne investoimaan merkittävästi. Kuinka tiiviisti renta on vaikka niin kuin näihin laitevalmistajiin tavallaan kontakteissa ja keskustelee niistä, että minkälaisia tarpeita esimerkiksi markkinoilla on tai minkälaisia tarpeita niin kuin vuokrakäytössä? Kyllähän me puhutaan noiden valmistajien kanssa ja tietysti nimenomaan puhutaan suoraan sinne valmistajien suuntaan hyvinkin aktiivisesti ja sitä keskusteluahan käydään myöskin niin kuin eri tasoilta, eli esimerkiksi toi Euroopan konevuokrasjärjestö ERAN tämmöinen tekninen komitea, jossa on sitten edustusta eri vuokraamoista, niin hehän keskustelee niin kuin hyvin aktiivisesti sinne valmistajien kanssa, luo semmoista, pyrkivät niin kuin viemään eteenpäin näitä vuokraamoilta ja vuokraamoiden asiakkailta tulevia tarpeita ja odotuksia. Renta varmasti niin kuin on ihan merkittävä asiakaskin monelle tämmöiselle kone- ja laitevalmistajalle, että uskoisin, että teitä myös kuunnellaan, kun puhutte myöskin sitten niin kuin tuhansien kautta kymmenien tuhansien asiakkaiden äänellä tavallaan välillisesti siellä. Kyllä, se on ihan totta. Että tämmöisenä kasvavana konevuokraamona niin laitevalmistajat kuuntelee meitä hyvinkin mielellään. Joo, eli semmoinen niin kuin tärkeä linkki tavallaan siellä koneiden ja laitteiden käyttäjien ja valmistajien välissä. No, tähän liittyen, niin mä oon ymmärtänyt, että rentalla on tulossa tällainen niin kuin tunnus näille ikään kuin tulevaisuuden koneille ja laitteille, jotta sitten niin kuin tunnistettaisiin tai olisi helppo löytää vaikka sieltä katalogista sitten tämmöiset laitteet, niin Future Fleet. Minkälainen merkitys vaikka tällaisilla NS-tulevaisuuden teknologiaa edustavilla koneilla ja laitteilla, kuten esimerkiksi tällaisella suht tuorella videolla esitetty Volvon täyssähköpyöräkuormaaja, joka ei käsittääkseni ole vielä niin kuin suinkaan sen kategorian valtavirtaa, vaan ehkä tässä vaiheessa vielä semmoinen niin kuin spesiaalituote, niin minkälainen merkitys niillä on niin kuin rentan asiakkaille? Että onko niin kuin käyttäjät esimerkiksi uteliaita saamaan niin kuin kokemuksia näistä uusista laitteista, vai onko siellä niin kuin
jotakin, niin kuin, jotka on jo vähän niin kuin sillä askelmerkillä, että please tuokaa meille äkkiä, niin kuin, että me tarvitaan tämmöisiä koneita. Joo, kyllä siellä on niin kuin paljon kiinnostusta on ja se on noitten mainitsimme siis Volvon pyöräkuormaajien kanssakin huomattu ja nimenomaan tätä Future Fleet-tunnusta niin sen avulla pyritään siihen että me pystytään niin kuin näyttämään ne helposti tavallaan asiakkaillekin ne, että mitkä nyt on niitä niin sanotusti nyt semmoisia vastuullisempia koneita ehkä siellä kalustossa ja toki myöskin niin kuin sisäisesti pystytään niin kuin meidän henkilökuntaa, että näitä tällaista konetta kannattaa niin kuin tietynlaiseen hommaan tarjota, mutta ehkä tuohon liittyen just niin kuin tärkeää on nyt se, että ja mihin vähän aikaisemminkin viittasin, että esimerkiksi nyt ne täyssähkökoneet, niin meidän pitää nimenomaan asiakkaiden kanssa nyt yhdessä löytää ne niiden oikeat käyttökohteet ja että mihin ne soveltuu, mistä niistä oikeasti saadaan se hyöty, eli että ne pystytään kuitenkin tehokkaasti tekemään se, että mikä pitää saada aikaiseksi. Ja sitten myöskin tässä tulee ehkä se niin kuin asiakkaidenkin puolelta se että sitä niin kuin kysyntää on paljon, mutta mikä on niin kuin vielä, että akkuteknologia on kuitenkin näin toteutettuna niin paljon kustannuksiltaan korkeampaa kuin mitä sitten noi perinteiset polttomoottorit, ja se tietysti vaikuttaa sitten, että myöskin niin kuin vuokrahinnat on vähän eri tasolla, eli tavallaan niin kuin myöskin tässä, että se sitten vaatii sitä meidän asiakkailta sitä valmiutta myöskin sitä taloudellisella puolella panostaa siihen vastuulliseen toimintaan, ja se on sellainen, mitä meidän pitää niin kuin yhdessä nimenomaan miettiä, eli että tosiaan sitten löytää, koska se on sitten, että jos me tarjotaan tällaista uudenlaista konetta vääränlaiseen tehtävään, niin se ei niin kuin edesauta sit sitä kehitystä, että näiden täyssähköisten tai hybridi- tai muiden koneiden, että se käyttö niin kuin yleistys, vaan että siinä on niin kuin semmoinen tärkeä rooli vuokraamoilla yhdessä asiakkaiden kanssa nyt löytää ne oikeat käyttötilanteet. Kyllä, eli kuitenkin niin kuin taloudellisen yhtälön pitää toimia edelleen, jotta saadaan sitä edistystä aikaiseksi. Kyllä sen pitää toimia, että ei se ole niin kuin puhetta, että nämä kaikki linkittyy toisiinsa, ja tämä on ehkä sellainen konkreettinen esimerkki siitä, mutta tämä on niin kuin, nimenomaan vuokraamisen kautta, niin asiakkaillekin on nyt hyvä ja helppo sitten päästä tätä puolta testaamaan niin kuin niitä uusia laitteita. Juuri näin, eli ei tarvitse lähteä niin kuin itse investoimaan sitä kovaa alkuinvestointia siihen laitteeseen, vaan sen pystyy vuokraamaan ja käyttämään sitä kenties jossain keikalla ja hakemaan kokemuksia. Ja kyllähän se ihan varma on, että koneissa ja laitteissakin akkuteknologia tulee menemään eteenpäin ja varsinkin se latauspuoli sitten. Että sitähän me ollaan nähty vaikkapa niin kuin täyssähkökäyttöisissä autoissa, että onhan nekin niin kuin mennyt tosi voimakkaasti eteenpäin ja alkanut yleistymään päin, etteiköhän niissä niin kuin työkoneissa niin kuin kuljeta ihan samanlaisella kehityskäyrällä tietyssä mielessä. Kyllä. Ja mutta tietenkin sekin on niin kuin hyvä muistaa, että se ei ole aina tämä niin kuin ehkä nyt tuo Future Fleet toi, niin se ei ole aina sitä, vaan sitä, että niin kuin muutetaan polttomoottorikonetta täyssähköiseksi, vaan siihen liittyy niin kuin myös muuta meidän kalustoa, jolla esimerkiksi luodaan niin kuin parempia olosuhteita tuonne työmaalle jonkun niin kuin työmaaolosuhteiden hallintaan, automaattiset paineentasaimet ynnä muut, jolla sitten pystytään työmaaolosuhteita parantamaan. Niin, ehdottomasti. Kyllähän tämmöiset työturvallisuutta parantavat, työviihtyvyyttä edistävät laitteet ja koneet niin on ilman muuta myös tähän vastuullisuusotsikon alle liittyvää juttua. Mutta sitähän me voidaankin siirtyä kätevästi niin kuin puhumaan enemmän näistä niin kuin ihmisistä. Kuten tuossa vähän aikaisemmin juteltiinkin, niin noista, jotka on tavallaan siellä YK-listauksessakin talouslokerossa, niin liittyy myös just vahvasti yhteisöihin ja ihmisiin. Ja ehkä se on hyvä ajattelutapa, että eihän se talouskaan ole mikään niin kuin irrallinen entiteetti, vaan se talous ja työelämä ja tämmöiset asiat, niin ne on osa sitä yhteiskuntaa, osa sitä ihmisten toimintaa. Eikä tavallaan niin kuin talous ole semmoinen erillinen ulottuvuus. Mutta sä mainitsit tuosta erasta,
tästä eurooppalaisesta konevuokrausalajärjestöstä, niin heillä oli, bongasin tämmöisen ohjeistuksen tämmöisistä niin kuin vastuullisuusmittareista erityisesti konevuokrausalalla. Siellä oli myöskin rinnastettu nämä YK:n tavoitteet tämmöisiin vastuullisuusmittaristoon. Ja bongasin tämmöisen työhyvinvointiin liittyvän mittarin tavallaan, tai kaksi mittaria itse asiassa. Eli työntekijöiden tyytyväisyys ja sitten vapaaehtoiset irtisanoutumiset. Ja mun oman taustan kannalta niin tämä oli tosi kiinnostava juttu, koska opinnäytetyössä, mihin viittasinkin, niin oli monia tutkimuksia, joissa niin työntekijöiden pysyvyys tai pitkät työsuhteet ja tietysti käännettynä se, että kuinka korkea se on se niin työntekijöiden vaihtuvuus, niin oli hyvin rinnastettavissa siihen, että jos on pitkiä vakaita työsuhteita, niin yleensä myös se kertoi semmoisesta hyvästä taloudellisesta suorituskyvystä, niin toki se ei voi olla nolla, etteikö työntekijöitä vaihtuisi, ihmisillä on erilaisia syitä esimerkiksi muuttaa ja näin poispäin. Mutta mun mielestä niin kun työntekijöiden pysyvyys, se on aika lahjomaton mittari, kun sitä ei pysty sillä lailla huijaamaan. Se kertoo omaa kieltään siitä, että miten siellä yrityksessä viihdytään tietysti tyytyväisyyden rinnalla. Niin miten sä näet tämmöisen mittarin? Joo, niin kuin sanoit, että sehän on totta kai niin kuin lahjomaton mittari, ja niin mulla ei ole tuohon nyt sulle niin kuin ihan niin kuin tarkkoja lukuja antaa tuohon, mutta niin kuin yleisesti sanottuna, niin Rentahan on vielä kohtuu tuore tai niin kuin nuori yritys, vaikka kovasti ollaan jo tietty mittaluokkaan kasvettukin, mutta kyllä meillä on niin kuin, nyt erityisesti puhun niin kuin Suomen näkökulmasta, niin kyllä meillä niin kuin vaihtuvuus ja nimenomaan niin kuin irtisanoutumiset, niin ne on kyllä niin kuin todella matalalla tasolla meillä. Ja niin ehkä niin kuin mikä siihen, mikä on niin kuin ihan mitattuakin, niin viimeisimmässä työhyvinvointikyselyssä niin tämä tällainen niin kuin NPS, eli Net Promoter Score, tulos oli meillä niin kuin erinomaisella tasolla, eli missä kysytään sitten tällaista suositteluhalukkuutta, eli että suosittelisitko Rentaa työnantajana. Työnantajana, niin se oli erinomaisella tasolla. Se oli niin kuin, skaalalla, siinä on se skaala niin kuin -100, tai minimi on -100 ja maksimi on 100, ja meillä oli niin kuin plus 55, vähän yli oli se meidän tulos, joka on niin kuin erinomainen tulos tällaisessa kyselyssä, ja se ehkä niin kuin tähän vähän linkittyy, eli tietysti jos ollaan valmiita suosittelemaan, niin sitten yleensä asiat on aika mukavalla mallilla, mutta toki meillä oli tietysti paljon muitakin asioita, mitä siinä mitattiin, ja kaikki nämä sitä kovasti tuki, eli että se olisi niin kuin hyvällä tasolla toi työtyytyväisyys, ja tätähän on niin kuin tietenkin jatkuvasti mitattava, ei se mittaaminenhan nyt ei vielä auta mitään, että tehtävä niitä toimenpiteitä sen henkilöstön viihtyvyyden ja hyvien työolosuhteiden eteen. Ja ehkä nyt nostan vielä semmoisenkin asian, että kovasti tietenkin kasvetaan ja ollaan luotu paljon työpaikkoja Suomeen ja totta kai meidän muihinkin toimintamaihin, ja rekrytoidaan niin kuin tälläkin hetkellä paljon porukkaa, ja onneksi niin kuin paljon rekrytoidaan ihmisiä niin kuin uusiin pesteihin, eli ei haeta sitten välttämättä niiden lähteneiden tilalle uusia työntekijöitä, vaan nimenomaan luodaan niitä työpaikkoja, ja niin ollaan oltu kyllä siinä mielessä hyvässä asemassa, että ollaan pystytty houkuttelemaan niin yhä edelleen niin hyviä tai herättämään sitä huomiota ja kiinnostusta työntekijöissä, ja ollaan päästy niin kuin hyviä rekrytointeja tekemään jatkuvasti. Et se on tietenkin sellainen, mitä moni tällä hetkellä varsinkin moni työnantaja nostaa esille, että se työvoiman saatavuus on niin kuin oikeasti ongelma, mutta ainakin tällä hetkellä niin me ei ole sitä onneksi kohdattu. Kyllä. No, toi suosittelu, niin sitähän monesti tarjotaankin tavallaan vähän semmoiseksi luotettavammaksi tavaksi mitata juuri sitä työtyytyväisyyttä, että jos asia on, niin kuin kerroit, että irtisanoutumiset on matalalla tasolla ja suosittelu korkealla, niin sehän kertoo siitä, että asioita on tehty niin sanotusti oikein. Niin haluatko sä niin kuin analysoida sitä vähän, että mikä on se, niin kuin se, miksi
ihmiset viihtyy rentalla tai vaikuttaisi viihtyvän. Joo, no niin kuin alussa jo sanoinkin siihen, että heti alusta asti, että rentasta on lähdetty tekemään nimenomaan hyvää työpaikkaa, jossa työntekijät viihtyy, ja sitten sitä kautta, kun työntekijät viihtyy, niin me pystytään erottautumaan tuossa asiakkaiden suuntaan siinä tekemisessä ja olemaan asiakkaille se ykkösvalinta vuokrauskumppaniksi, mutta paljonhan se tulee siitä niin kuin meidän kulttuurista, jossa tällainen luottamus ja paikallisuus on sitten niin kuin isossa roolissa, eli kun me ollaan just niin hyviä kuin ne meidän paikalliset renttaajat siellä meidän toimipisteillä on, niin me myöskin annetaan sitten sinne sitä luottamuksen kautta sitä valtaa ja totta kai sitä sen mukana myös vastuuta sitten tehdä siellä lähellä asiakkaita niitä heille tärkeitä sen päivittäiseen toimintaan liittyviä päätöksiä, ja se on sitten varmasti luo semmoista niin kuin merkityksellisyyden tunnetta siihen tekemiseen, ja asiat menee nopeasti aina eteenpäin. Kyllä. Tällaisista asioista se varmastikin pitkälti muodostuu. Tämä on, tämä on semmoinen aihe, josta voitaisiin puhua omaa podcasti erikseen, mutta mä yritän pitää tämän tällä vähän lyhyenä. Kyllä, aivan. Siis omalla työurallani, mikä fiilis mulle on jäänyt työpaikoista ja miten siellä ollaan toimittu, niin pitäisin tätä niin kuin rentan lähestymistapaa aika lailla fiksuna ja kuten todettiin, niin näyttäisi myös resepti toimivan, että se, että kun pääsee vaikuttamaan, niin se on todella tärkeä asia. Mutta toinen tärkeä asia on myös semmoinen, että työvälineet, työolosuhteet on siinä kunnossa, että on ne onnistumisen edellytykset. Niin tärkeänä aspektina tässä on toki tuommoinen työturvallisuus. Myös tässä samassa mittaristossa oli semmoisena kriittisenä mittarina sairaslomaan johtaneet onnettomuudet. Niin mä oon ymmärtänyt semmoisen asian, että turvallisuus tai työturvallisuus on myös rentalla semmoinen tietynlainen fokusalue tai vahva fokusalue. Ja siitäkin varmasti sais ja on ehkä tarpeenkin tehdä vielä oma podcast-jakso, sen verran laaja aihepiiri, mutta haluatko kertoa vähän niin asioista, mitä renta on tekemässä niin kuin työturvallisuuden puolesta tällä hetkellä? Joo, niin kuin sanoit, tosiaan tämä on niin kuin tosi laaja aihe, ja tästä meidän varmasti niin kannattaakin ottaa sitten jossain kohtaa eri kaverit lauteille kertoa vielä niin kuin enemmän tästä niin kuin työturvallisuus puolesta. Ehkä niin kuin sille, että tämä työturvallisuus, niin tämähän kaikkein niin kuin renta future ja kaikkein tähän vastuullisuusajatteluun, niin tämähän on ihan niin kuin todella olennainen osa, eli meillä on vastuu niistä meidän työntekijöistä, totta kai myös se, että me pystytään asiakkaille tarjoamaan sit niitä turvallisia koneita, laitteita sinne työmaille, ja tietysti meillä on isona asiakkaana rakennusteollisuus ja teollisuuspuoli muutenkin, ja työturvallisuus sit siellä heidän niinku työmaillaan, ja siellä on niinku todella tärkeä asia, että linkittyy taas niinku pitkälle, mutta tosiaan ehkä rentalla, niin ehkä nyt semmoisen, mikä voisin tässä kohtaa tuosta työturvallisuudesta nostaa esiin, että niin kuin mainitsikin tuon mittari, mikä sieltä eralta löytyy, sehän on käytännössä tämmöinen tapaturmataajuus, klassinen tapa mitata työturvallisuutta, ja totta kai meilläkin yhtenä mittareista, mutta mitä me on tehty nyt tässä ihan niin kuin hiljattain, niin me ollaan käännetty vähän niin kuin tässä työturvallisuudessa, niin toi ajattelutapa niin kuin toisipäin, eli käännetty se vähän niin sanotusti nollasta sataan, että ehkä ei niinkään, totta kai taustalla tehdään näin, mutta että ehkä ei enää tähätäkään siihen nollaan tapaturmaan, vaan eli tavallaan niin kuin, ei niin kuin sen niin sanotusti vähän niin kuin negatiivisen kautta, vaan tavoitteena on, meillä on 100% turvallisuus ja 100% turvallinen renta, eli pyritään näin kääntää sitä vähän semmoisen ehkä niin kuin positiivisempaan, tavoiteltavampaan suuntaan, eli ei pyritä vaan niin kuin välttämään jotakin, vaan pyritään niin kuin tähtäämään siihen 100% turvallisuuteen, mutta tämä on ehkä tosiaan sellainen asia, että tästä voidaan puhua jossain kohtaa sitten, voi tehdä oman podcastin, mutta ehkä niin kuin vielä summaan, että niin kuin ihan hyvä, että niin kuin ykkösprioriteetteja tuossa meidän tekemisessä nimenomaan tämä työturvallisuus, ja myöskin tähän ollaan nyt sitten digipuolta tuotu mukaan, eli meillä tulee tällainen nimeltään Renta Hessu
järjestelmä, Hessu Lyhänne, HSEQ sanoista, jonka kautta me sitten niin jatkossa pystytään entistä paremmin niin kuin tällaisia turvahavaintoja tekemään, riskiarviointia tekemään ja myöskin käsittelemään niitä niin kuin loppuun asti ja jakamaan sitä tietoa meidän henkilöstölle. No, mistä se muuten kertoo toi HSEQ? Ei itselle avautunut ihan. Joo, okei. Se on Health Safety Environment Quality. Aivan. Eli jos ne nyt sitten, no ehkä niitä ei tarvitse suomentaa tässä kohtaa, mutta tuollaisesta se lyhenne tulee. Kyllä. Teema, mihin tullaan pureutumaan varmasti jatkossa vielä niin kuin yksityiskohtaisemmin. Kyllä. No hei, nostan tähän tämmöisen määritelmän, johon törmäsin koskien sosiaalisesti kestävää yhteisöä. Tämä oli mun mielestä silleen mielenkiintoinen, että tämä oli hyvä määritelmä, mutta myös sillä lailla tässä rentan yhteydessä niin tuli mieleen, että nämä on sellaisia asioita, mitkä tuntuisi osuvan aika hyvin teidän näihin kulttuuriin ja tapaan toimia. Mutta kerro sen jälkeen, kun mä oon luetellut, että miten nämä resonoi sulle. Elikkä on määritelty, että sosiaalisesti kestävässä yhteisössä ei ole systemaattisia esteitä, jotka koskee terveyttä ja hyvinvointia, tästä esimerkkinä vaaralliset työolosuhteet tai vaikkapa riittämätön palkkaus. 2. Vaikutusmahdollisuuksia, esimerkiksi mielipiteiden ohittaminen tämmöisissä yhteisissä päätettävissä asioissa. 3. Osaamista, esimerkiksi esteet vaikka kouluttautua tai kehittää osaamistaan. 4. Tasavertaista kohtelua, eli esimerkiksi syrjintä tai vaikkapa työelämässä epäreilut rekrytointiperusteet. Ja 5. kohta, merkityksen luomista, eli esimerkiksi yrityksen tarkoituksen puute tai vastuun epäselvyydet tai epäkunnioitus yksilön tai paikallisen yhteisön kulttuuria kohtaan, taikka sitten sanojen ja tekojen ristiriidat siinä toiminnassa. 5 kohtaa, eli niin kuin tavallaan systemaattisia esteitä. Koskaan ei täydellisesti pystytä esimerkiksi olosuhteita varmaan luomaan, mutta tärkeänä pidettiin se, että tämmöisiä asioita kohtaan niin ei ole systemaattisia esteitä. Niin miten tämmöinen määritelmä resonoi sun ajattelun kautta sitten niin kuin Renta Suomen filosofiaa? No siis resonoi hyvin, ja noin kaikki tärkeitä otsikoita tai aihepiirejä, ja ehkä noita osittain ollaan nyt tässä joihinkin, niin kuin tässä kun ollaan puhuttu, niin ehkä jotakin on tullut esiin, että meillä ei varmaan ainakaan rentalla niitä systemaattisia esteitä ole, ja ehkä just jos näitä nyt vähän vielä tuosta käy niin kuin jotakin vähän nostona läpikin, niin tätä terveyttä ja hyvinvointia, no just puhuttiin äsken tuosta työturvallisuusajattelusta, ja nimenomaan nyt ehkä tästä vielä nyt tästä meidän uudesta 0-100 käännöstä, niin ja nimenomaan pyritään sitä, tai kovasti panostetaan siihen nimenomaan niin kuin työturvallisuuteen, myöskin siihen työhyvinvointiin, niiden urheilu, jo mainittujen urheiluklubeen, erilaisten liikuntaan ja muuhun hyvinvointiin niin kuin tukevien toimien kautta. Kyllä. Ehkä nyt haluan tässä nostaa vielä semmoisen, mikä on vaikutusmahdollisuuksen, ihan tämmöisen käytännön asia, joka mä en ole ihan varma, että sitten kun tämä tulee tämä podcasti ulos, että ollaanko me vielä ehditty sitä sisäisesti lanseerata, mutta lanseerataan sitä vähän nyt tässä, niin meillä tulee nimenomaan, toi on tosi tärkeää, että tarjotaan niitä ihan konkreettisia vaikutusmahdollisuuksia tuonne ja niin kuin matalalla kynnyksellä meidän henkilöstölle, ja meillä alkaa tällainen, me nyt nimettiin se niin sanotuksi pointtitoiminnaksi, eli tämän jo äsken mainitun Hessu-järjestelmän kautta myöskin, niin henkilöstöllä on mahdollisuus laittaa tällaisia kehitysehdotuksia oikeastaan melkein mihin vaan liittyen sitten siihen niin kuin paikalliseen toimipisteen toimintaan tai meidän toimintaan laajemmin tai johonkin ihan, niin kuin, ihan oikeastaan niin kuin mihin asiaan vaan, ei pelkästään niin kuin puhuta tosiaan näistä turvallisuushavainnoista, vaan ihan yleisesti niin kuin kehitysajatuksia, niin sanottuja pointteja, ja niin nämä sitten kaikki tullaan sitten käsittelemään, ollaan niin kuin luotu siihen sitten malli, millä kaikki käsitellään, ja sitten totta kai myöskin tällainen tietynlainen palkitseminenkin siellä taustalla tulee,
tulee olemaan, mutta niin mä nyt pidän sen vielä tässä kohtaa tällä vähän yleispiirteisenä tämän esittelyn, koska niin kuin sanoin, että tämä on meiltä tulossa lanseeraukseen, mutta ollaan haluttu tällainenkin tapa vaikuttaa, niin tuoda mahdolliseksi. Kyllä, kyllä. Mä pidän itse tosi tärkeänä niin kuin erityisesti niin kuin työelämässä, työyhteisössä, että se, jos nostaa niin kuin omasta mielestään jonkun kehitysidean tai kehityskohteen, ja jos se sitten niin kuin työpaikalla lakastaa maton alle tai vedetään mappi öyhön tai kuitataan vaan jotenkin, että näin tämä nyt on aina tehty, että ei ole tarvetta muuttaa tai kehittää, niin se on todella turhauttavaa mun mielestä. Niin pidän tärkeänä. Joo, kyllä. Joo, just nimenomaan se on tarkoituksena, että nyt ne tulee niin kuin, kun ne saadaan niin sovittua kanavaa pitkin tulemaan, niin kaikki käsitellään. Tietenkään kaikki ei johda toimenpiteisiä, että sen verran sanottava kanssa, että, mutta että kaikki käsitellään ja ne käydään niin kuin yhdessä sitten läpi. Ja ehkä ja jostakin jotkuhan niin kuin lähtee kehittyyn sitten eteenpäin, että se tulee meille jonkunlaisena ja sitten huomataankin, siinä on monta erilaistakin piirrettä ja siitä lähtee sitten homma kehittyyn. Mutta tämä on niin kuin innoissaan tuota kohti ja katsotaan. Uskon, että meillä on kyllä henkilöstö, joka aktiivisesti sitä alkaa pointteja lähettämään. No sitten jos mennään vielä noihin määritelmään, mitä teit, niin tosiaan tuossa oli tuo kolmas kohta osaaminen, niin tietysti on niin kuin meille tärkeää pitää henkilöstö, niin kuin tosiaan rentakontekstista puhutaan, niin pitää henkilöstö osaaminen oikealla tasolla, ja esimerkiksi niin kuin yhtenä tosi tärkeänä tähän meidän liittyy paljon tähän paikallisuuteen, niin myöskin, että niin meillä on tosi tärkeää, että se meidän paikalliset esimiehet on sitten niin pystytään heille niin kuin tarjoamaan sitä koulutusta ja pitämään huolta siitä osaamisesta ja osaamisen kehittymisestä sit siellä esimiestyössä. Ja totta kai meillä on jo paljon tarinoita, no onko niitä tarinoita, onko se hyvä sana, mutta esimerkkejä siitä, että rentalla on pystytty tarjoamaan uralla sitten kehitystä monellekin ihmiselle, eli niin kuin pidetään sitä tärkeänä, ja ihan just, että se tavallaan meidän kulttuuri kehittyy, niin meidän on tärkeää sitten tarjota niitä mahdollisuuksia omalle henkilöstölle kehittyä. Ja sitten tämä tasavertainen kohtelu, niin asia, jossa meillä on niin sanotusti nollatoleranssi kaikenlaista niin kuin, esimerkiksi niin kuin totta kai syrjintä ja muuta kohtaa, ollaan meidän Code of Conduct on lanseerattu hyvin varhaisessa vaiheessa rentan historiaa, eli niin kuin meidän eettiset periaatteet, pidetään niitä tosi tärkeänä asioina, ja niin kuin yhtenä ollaan luotu niistäkin itse asiassa tällainen ihan niin kuin verkkokoulutus, jotta me pystytään varmistumaan, että näähän on ne on äärimmäisen tärkeitä asioita, kuitenkin aika niin kuin maalaisjärjellä ajateltavia asioita, mutta että me pystytään varmistumaan ja vaatimaan tällaista käytöstä meidän henkilöstöltä ja sitten puuttumaan, niin kuin tunnistamaan myös ne mahdolliset väärinkäytökset, niin meillä on tosiaan tällainen koulutus, jonka sitten henkilöstö käy tietyn väliajoin läpi ja pystytään käyttämään sitä myöskin perehdytyksestä uusien työntekijöiden kanssa hyödyksi. Että se ei ole vaan, että heitetään heille Code of Conduct kouraa, että lukekaa sitä läpi, vaan myöskin sitten tämmöinen koulutus, jossa on pikku testikin, niin kaikkien on suoritettava. No, miten sä itse näet tavallaan niin kuin siinä arjessa sen varmistamisen siitä, että ei niin kuin esiinny tämmöistä syrjintää, niin mä itse ajattelin, että se työpaikan kulttuuri on niin kuin siinä erittäin tärkeä, mutta sitten toki myös se, että miten sitten niin kuin on semmoisia mekanismeja, että voidaan niin kuin käsitellä, jos esimerkiksi jotain väärinkäytöksiä niin kuin esiintyy, niin molemmat on tärkeitä, että rakennetaan semmoista oikeanlaista kulttuuria ja sitten, että ollaan myös niin kuin valmistauduttu siihen, että miten jos näitä asioita pitää käydä läpi, niin miten niitä sitten käydään läpi. Joo, ja ehkä se vielä just, että totta kai se kulttuuri ja se itsessään niin kuin pitää pystyä niin kuin ruokkiin tietynlaista käytöstä, mutta sitten se on taas vähän niin kuin, oli se tämä asia tai mikä muu asia, niin vähän ehkä jopa niin kuin epäreilua sitten henkilöstöltä vaan olettaa ja odottaa sellaista, jos et sä niin kuin tarjoa sitä, niin kuin nyt ehkä me on tarjottu se tietty niin kuin koulutus, jolla me kuitenkin pyritään niin kuin tuomaan se tietoisuus ja muistuttaa siitä asiasta, mutta myös sitten se niin sanottu nollatoleranssi, eli että aina kun tällainen tulee, tällainen mahdollisesti
joku väärinkäytös tulee tietoon, niin asia käsitellään sitten asian mukaisesti. Eli tavallaan se ehdoton niin nollatoleranssi ja tasavertainen lähestyminen oltava sitten. Ja nimenomaan se luo sitten myöskin sen kulttuurin, että ne asiat sitten, jos tällaisia on, niin tulee esille, eikä ne jää jonnekin sinne hautumaan ja kasvamaan sit isompiin mittoihin. Ja sitten totta kai myöskin, niin nykyisin Rentallakin on käytössä, se on kaikilla tietyn kokoisilla yrityksillä nyt, niin on tällainen sitten se nyt ei ole pelkästään henkilöstölle, vaan myöskin kumppaneille ja kaikille muille käytössä tämmöinen whistleblowing ilmoituskanava, jonka kautta sitten tällaisia epäkohtia pystyy nostamaan esille, mutta se nyt on vähän sitten ehkä eri aihetta, mutta hyvä mainita sekin tässä. Kyllä, kyllä. Eli niin kuin mekanismit on olemassa asioiden käsittely. Kyllä. Mutta sitten mä sanon vielä tuohon tuon, ja tuosta puhuttiin jo aikaisemminkin tuossa tuo vitoskohta, mitä teit tuon äsken tuon määritelmän luit, on tuo merkityksen luominen, ja puhuttiinkin siitä jo aikaisemmin nimenomaan se meidän paikallisuus niin kuin vahvana arvona ja siihen liittyen, eli tosiaan on mahdollisuus siellä paikallisesti tehdä niitä päätöksiä ja oikeasti niin kuin merkityksellistä tekemistä, niin se on niin kuin todella meillä niin kuin ajattelu ytimessä, ja myöskin meillä on laaja avainhenkilöomistajien porukka Rentalla, eli meillä myöskin henkilöstö laajalti omistaa Rentaa, ja sehän myöskin luo sitten varmasti myös sitä merkityksellisyyttä tiettyyn arkeen. Aivan varmasti. Silloinhan se on, että jos olet itse omistamassa sitä mukana, niin mikäpä sen enempää toisi sitä tarkoitusta siihen tekemiseen kuitenkin, jos ajatellaan perusasioita. Mutta sitten mä ehkä vielä tässä otan niinku sellaisen näkökulman kanssa, että niinku oli jo puhunut että aikaisemmin niistä rekrytoineista ja näistä niinku vastuullisuusasioiden tärkeydestä ja näistä, niin just tämä, että on niinku nykyisin ehkä enemmän tärkeää myös ihmisille se, että minkälaiset työntekijällä työnantajalla he ovat töissä, että tavallaan sitä merkityksellisyyttä haetaan sitten siellä, että uskotaan, että ollaan tekemässä jotakin työtä. Myöskin niinku tulevaisuuden, on se sitten ympäristöasiat tai mitkä vaan, että senkin kannalta merkitystä ja niin kuin sanoin, että me ollaan vuokraamisen konevuokrauksessa siinä mielessä mukava. Sanotaan, että onnellisessa asemassa, että tämä on itsessään. Niin, ehkä se on varmasti niin kuin sellainen asia, mistä on niin kuin mukavakin päästä kertomaan sekä toki niin kuin omien työntekijöiden että sitten asiakkaiden puolesta, että muistuttaa, minkälainen merkitys sillä on sitten sille touhulle. Kyllä. No ennen kuin mennään ympäristöön, niin yksi tämmöinen asia vielä liittyen tähän tämmöiseen yhteisöllisyyteen tai ehkä niin kuin Rentan yrityskansalaisuuteen, niin Renta on aika näkyvä sponsori erilaisissa urheiluasioissa ja tämä sponsorointi kuuluu omalla osaltaan tämän vastuullisuusotsikon alle. Renta tukee huippu-urheilua, on Team Rentaa, sitten on paljon nuorten urheilua, siellä on nousevia tähtiä, meillä on Renta Future Stars, uusi tiimi lanseerattu tuossa ennen vuodenvaihdetta, ja sen lisäksi tietenkin tuetaan työntekijöiden liikuntaa, niin kuin mainitsit, on paikallista liikuntaa, tuetaan ja erilaisia tapahtumia ja projekteja, olisi sitten urheilua ja joskus myöskin niin kuin enemmänkin tämmöistä ehkä kulttuuritoimintaa, niin tämähän on tämmöistä vapaaehtoista. Renta katsonut, että teidän arvojen mukaista sosiaalista toimintaa, mutta toki siitä niin kuin vastikkeeksi Renta saa ja varmasti haluaa urheilunkin osalta niin kuin saada näkyvyyttä. Niin miten sä itse näet sponsoroinnin? Onko se hyvän tekeväisyyttä vai onko se niin kuin markkinointia kautta viestintää? Miten te itse näette nämä sponsorointikohteet ja asiat? No joo, siis sponsorointihan meillä on iso osa itse asiassa niin kuin sillä lailla markkinointia tai käytetään siihen paljon panoksia ja ehkä se on jaottelusta, mitä mainitsit, niin osittain vähän niin kuin kaikkea, että niin kyllähän me, jos me jotakin sponsoroidaan tiettyjä vaikka suoraan jotakin tapahtumia, ihan niin kuin vaan näkyvyys on tavallaan se vastike siellä sitten meille, niin kyllähän se on sitten markkinoinnin ja viestinnän muoto siinä kohtaa vahvasti, mutta sitten kun mennään niin sinne paikallistasolle paljon niin kuin junioriurheilua sponsoroidaan. Myöskin sitten, niin kuin mainitsit, on Renta Future Stars-tiimin, eli meillähän on niin kuin sponsoroinnissakin tavallaan näiden yksilöurheilijoiden
kautta tavallaan kaksi tällaista tiimiä, eli on niin kuin tämä meidän Team Renta, jossa on sitten jo tällaisia vähän niin kuin meritoituneempia. Niin ammattiurheilijoita. Ammattiurheilijoita, kyllä, kyllä. Ja sitten on niin kuin nyt uutena tämä, tosi niin kuin mielenkiintoisena tämä Future Stars, jossa sitten enemmän niin kuin pyritään nimenomaan antaa niille uusille lupaaville tähdille niitä mahdollisuuksia sitten kehittyä omalla urallaan. Ja sehän on, niin kuin, että se ei välttämättä siinä kohtaa ole niin kuin se meidän näkyvyys, niin kuin meilläkään se kriteereissä niitä ykkösasioita, vaan pyritään löytämään niin kuin oikeanlaiset henkilöt sinne. Ja meillä Niko Tiihonen meidän puolelta tätä hoitaa pitkälti näiden tiimejä niin kuin pyörittämistä. Ja urheilijat, ketkä näihin valitaan, niin siellä joutuu niin kuin Nikon kovaan tenttiin. Ja siellä pitää olla niin kuin jo sit myöskin niin kuin sitä ajatusta laajemminkin, että kyllä ei katsota pelkästään, että paljonko on somen kanavissa seuraajia tai muuta, vaan nimenomaan yritetään löytää ne, jotka niin kuin meidän arvoihin istuu sellaiset urheilijat ja sitten myöskin, että siellä pitää olla sitten niin kuin vähän plan B:tä ja kaikkea muutakin jo mietittynä, että jos se urheiluura siitä lähekkään, että pyritään niin kuin silleen olemaan vastuullinen niin kuin tässä sponsoroinnissa tai vastuullinen sponsoroija, että se on silleen, että toi on niin kuin vähän vaikea asia, mutta monisyinen asia, mutta että siinä on niin kuin molemmat puolet tuossa sponsoroinnissa, että osittain se on tietyiltä osin ihan niin kuin markkinoinnin ja viestinnän muoto, mutta sitten se on myöskin tällaista niin kuin vastuullista toimintaa, onko hyväntekeväisyys tai yrityskansalaisuus, onko ne oikeat termit siihen, mutta että sinne se jonnekin uppoa. Niin, totta kai se on niin kuin valinta, että samat taloudelliset panostukset voitaisiin käyttää, tai Renta voisi käyttää ne esimerkiksi vaikka tienvarsimainontaan tai TV-mainontaan, mutta se, että valitaan, että tuetaan urheilua, niin totta kai sieltä saadaan niin kuin näkyvyyttä ja varmasti niin kuin kerrotte sitä kautta niin kuin niistä arvoista, mutta siinä on myös se puoli, niin kuin, sanoa tämä Eppu Taka, Future Starsin uusi lumilautailija, että tämä niin kuin tuki mahdollistaa hänelle esimerkiksi niin kuin kilpailureissut ja samalla tavalla niin kuin, jos Renta on jossakin tapahtumassa mukana, niin se mahdollistaa niin kuin sen tapahtuman toteutumisen, että ei ne pyhällä hengellä pyöri tapahtumat tai urheilijallakaan välttämättä se arki niin kauhean helppoa on niin kuin taloudellisesti, niin Renta sitten tukemalla niin mahdollistaa sen, että pääsee reissuille tai pääsee keskittyä siihen harjoitteluun. Niin sitä ainakin moni näistä urheilijoista on kertonut, kun heitä on haastatellut, niin sehän on niin kuin arvovalinta myös. Kyllä, sehän on meidän markkinointibudjettia on vielä valittu se, että me käytetään se nimenomaan sponsorointiin, eikä sitten vaikka niihin tienvarsimainoksiin tai johonkin muuhun mainonnan muotoon. Ja nähdään nimenomaan siinä tämä, että se on myöskin se vastuullisempi, ja sitten pystytään tekemään vähän mahdollistamaan nimenomaan asioita näille meidän urheilijoille ja sitten myös näihin tapahtumiin ja parhaissa tapauksissa me pystytään sitten näitä niin kuin asioita vielä yhdistelemään, eli jos on niin kuin hyvä esimerkiksi juuri tuossa oliko joulukuussa 2021 viimeksi järjestetty tuolla Pyhätunturilla noin paralumilautailun maailman cup, johon osallistui sitten myös yksi meidän Team Trentan urheilijoista, eli Surhamarin Matti, niin oltiin täällä tapahtumassa sitten, totta kai Matti sponsorina ollaan, mutta oltiin myös sitten tukemassa tätä tapahtumaa ja näin, että siitä saatiin totta kai näkyvyyttä, mutta sitten oltiin myös niin kuin mukana mahdollistamassa tapahtuman toteuttamista. Ja Kyllä, niin. Se vammaisurheilu on mielenkiintoinen teema, ihan niin kuin tuosta keissistä tuli vaan mieleen, että kirjoitin itse, olen ollut niitä kisoja useamman kerran seuraamassa, että siinä on semmoisia erityisiä ajatuksia, mutta ei mennä siihen tarkemmin, annan vaan vinkin, että Rentan sivuilta löytyy tämmöinen mielipidekirjoitus, että paralumilautailu on urheilua parhaimmillaan, ja siinä on kirjoittajana meikäläinen, eli allekirjoittanut, niin käykää lukemassa ja katsokaa, mitä olette itse mieltä, ja jos vielä joskus Pyhätunturilla maailmankappia kisataan, niin suosittelen sitä tapahtumaa kyllä erittäin lämpimästi tästä. Kun kerta asiasta tuli puhetta, niin pakko hehkuttaa. Mutta me ollaan puhuttu tässä jakson mittaan tästä ympäristöstä, mutta tehokkuuden kautta ja digitalisaation kautta. Mutta meillä jäi avaamatta vielä niin kuin nämä tämmöiset merkittävät käsitteet.
teet. Puhuttiin kiertotaloudesta. Rentan toiminta liittyy hyvin keskeisesti kiertotalouteen. Ja toinen tämmöinen niin kuin termi, joka saattaa mennä ehkä välillä vähän ristiin kautta sekaisin, niin on sitten jakamistalous. Ja Rentan toiminta liittyy myös jakamistalouteen. Niin saatko avata jotenkin järkevästi, että mitä nämä kiertotalous ja jakamistalous tarkoittaa niin kuin selkokielellä? Joo, siis ja nimenomaan tämä vuokraaminen liittyy vähän molempiin, eikä se välttämättä ole niin vaarallista, jos ne vähän menee sekaisin ja ne saattaa mennä tässä ainakin itselläkin aina välillä sekaisin, myönnettäköön se, mutta mä en sitä näe kovin suurena ongelmana, mutta siis kiertotalous, niin sehän on nimenomaan tällä, että ei vaan jatkuvasti niin kuin tuoteta lisää tavaroita, vaan pyritään hyödyntämään sitä käytössä olevia tavaroita, ehkä nyt tässä meidän yhteydessä niin kuin koneita laitteita, niin mahdollisimman pitkään, niin kuin tälleen yksinkertaistettuna. Ja sitten jakamistalous on taas sit se, että se on niin kuin se, vähän se vastakohta nyt tälle omistamiselle, eli sitten niitä olemassa olevia resursseja, niin niitä sitten käytetään mahdollisimman tehokkaasti, ja siihen tämä vuokraaminen nimenomaan sitten on meillä on niin laajat asiakaskunnat, jotka sitä samaa konetta pystyy käyttämään eri työmailla, niin siihen tämä vuokraaminen osuu kyllä tosi hyvin, mutta nimenomaan kiertotalouden kautta pyritään niin kuin mahdollisimman, ei tuoteta lisää koko ajan tavaraa, ja sitten jakamistalous on vähän niin kuin se vastakohta nyt sitten sille omistamiselle, eli vaan käytetään resursseja tehokkaasti. Ja sitten tulee vielä kolmas sekoittava termi, alustatalous, mutta monet tämmöiset alustatalouden asiat linkittyy jakamistalouteen, vaikka niin kuin tämmöinen asuntojen vuokraus, niin kuin Airbnb-tyyppinen se, että ihmiset omistaa asuntoja ja jakaa niitä, mutta jotta ei lähettäisi liikaa rönsyilemään, niin pitäisikö tässä ottaa niin kuin semmoinen konkreettinen käytännön esimerkki, että leikitään, että mulla on kesämökillä vaikka projekti, ja mä tarviin siihen, sanotaan sirkkelin, niin vaihtoehtoina on se, että mä menen joko ostamaan ja hankin sirkkelin, taikka sitten mä katson, että no mä tarviin sitä siellä mökillä pari päivää, että mä saan sahattua vaikka jonkun terassilaudotuksen tai jotkut listat niin sopivan mittaisiksi, niin päätänkin, että vuokraan mieluummin sen koneen niille kahdelle päivälle, milloin mä sen tarviin, niin vaihtoehtoinen tapa siihen, että haluanko mä, että mulla on siellä sen jälkeen niin kuin varastossa sirkkeli, jota ehkä joskus vielä saattaa tarvita, vai onko sen vuokraamosta ja käytän sen verran kuin tarviin ja palautan sitten, ja sitten mulle ei jää sinne nurkkiin pyörimään sitä tavaraa, mitä ehkä harvemmin missä hommissa tarvii. Niin onko tämä sun mielestä järkeenkäypä niin kuin vertaus tai konkretisointi tolle, että mistä puhutaan? No joo, totahan se nimenomaan yksinkertaistettuna on jo tarkoittaa. Eli kyllähän me niinku renta ja vuokraamot yleensäkin, niin kyllähän me ollaan paljon tehokkaampia omistajia tuolle kalustolle kuin mitä sitten ne loppukäyttäjät. Nimenomaan nyt vaikka tämä sirkkeli, tai se valmistettaisiin, ja sinä kävisit se sitten sinne sieltä ostamassa ja vähän käyttäisit, ja sen jälkeen se sitten olisikin käyttämättömänä siellä varastossa niin kuin suuren osan siitä ajasta, ja taas sitten se meidän niin kuin käyttöaste, mikä me tuommoiselle koneelle saadaan, niin se on jotakin ihan erilaista, eli me saadaan sitten monta niitä mökillä tehtävää vajaa tai remonttia tai mitä ikinä, niin siellä yhdellä samalla sirkkeellä pystytään sitten hoitamaan. Niin, voisi ajatella, niin kuin, että ellei ole kovin niin kuin ahkera harrastussirkkelöjä, niin sillä sirkkelillä saattaisi tulla vaikka sanotaan 4 päivää vuodessa käyttöä. Tällainen kuvitteellinen esimerkki, mutta jos se on rentaomistuksessa, niin se sirkkeli pyörii, niin en tiedä kuinka monena päivänä. Sitä tuskin tuommoisesta yksittäisestä käsityökalusta tiedetään, vai tiedetäänkö? No kyllä se itse asiassa tiedetään, mulla nyt suoraan niin kuin sirkkeleen käyttöaste tuossa on, mutta kyllähän me tiedetään tuommoinen hyvinkin tarkkaan, mutta se käyttöaste on kuitenkin niin kuin ihan eri tasolla, ja se on tietysti sellainen selkeä homma, se käyttöaste, sitten siinä on vielä se, että vuokraamoiden kautta, niin
sä saat aina sen just siihen sun työvaiheeseen sen oikean työkalun tai sopivan työkalun, että sä saat niinku se oikein koko se sirkkeli siihen just siihen hommaan, mihin sä tarvit, että ei sun tarvitse soveltaa siellä, ja sitten tullaan taas kaikkeen tähän niinku turvallisuuspuoleen ja kaikkeen, ja tuota, niin nimenomaan on tarkastettuja koneita ja tuota näin, ja eikä sun tarvitse miettiä sitten sen varastointia mitenkään, eikä tuota niin myöskään sitten meillä on myöskin tehokkaat tavat sitten siihen, että miten ne niiden niinku kierrättämiseen ja tuota, kaikkea niin kuin pitämällekin vielä vietynä. Niin. Kyllä, eli tavallaan just tuohon, mistä puhuit, että kun se kiertotalouden näkökulma, että tuota, yritetään pitää ne resurssit, mitä sieltä maaperästä otetaan, oli ne metalleja sitten, mitä käytetään vaikka työkoneiden valmistukseen, että ne pitäisi sen arvonsa ja palvelisi sitä tarkoitusta mahdollisimman pitkään aktiivisesti, niin se huolto ja jossain vaiheessa, kun niiden elinkaari tai tarkoitus, niin rentalla alkaa olemaan loppuvaiheessa, niin te sitten huolehitte koneen resurssit eteenpäin. Kyllä. Mutta miten sitten, kun me otettiin tämmöinen mökkiläisesimerkki, niin renta tietenkin palvelee myös enimmäkseen niin kuin ammattilaisia. Niin mua on kiinnostanut se, että jos monesti tuommoisella pienrakentajalla, niin se saattaa olla tavallaan vähän ehkä semmoinen itseisarvokin, että pitää omistaa niitä työkaluja, vaikka ei niitä nyt silleen käyttäisikään niin kauhean usein, mutta on kiva, kun on vajassa kaikenlaista laitetta, mitä sitten voi käyttää tai niille voi keksiä käyttöä, mutta rakennusliikkeet ja ammattilaiset, niin ne tarvii kuitenkin kalustoa niin kuin koko ajan. Ne rakentaa joka päivä, mutta siltikin niin kuin vuokrauksen suosio on ollut kasvussa, eli puhutaanko silloin niin sanotusta penetraatioasteesta, niin miksi vuokrauksen penetraatioaste sun mielestä on kasvanut tai sen suosio myös ammattilaisten joukossa? Joo, siis sehän on niin kuin yksi mekanismeista, millä itse, niin kuin vuokrausmarkkina on kasvanut tässä viimeiset vuodet, ja yksi tärkeä mekanismi siinä on myös tämä, että nimenomaan tämä vuokrauksen penetraatioaste kasvaa, eli tavallaan se määrä tai vuokrakaluston määrä työmailla niin tuota, kasvaa niin tuota, no varmasti yksi niin kuin tärkeä asia on siinä se, että nykyisin on niitä tuota, niin kuin hyviä vaihtoehtoja siihen vuokraamisen, laadukkaita toimittajia on tuota, enemmän, ja sitten ollaan niin kuin ymmärretty se tosiaan, että se ei ole tehokasta ne esimerkiksi pääomien käyttöä, että sidotaan sitä niihin koneisiin ja laitteisiin, joita kuitenkin sitten tarvitaan tuota, niin joiden käyttöaste jää niin kuin siellä itse sillä rakennusliikkeellä kuitenkin aika matalaksi. Totta kai siellä on niin kuin jotakin tällaisia tuota, vaikka niin kuin remonttifirmoja tai pienempiä vaikka tällaisia tekijöitä, joilla kannattaakin varmasti jotakin omistaa, jota he käyttää niin kuin oikeasti paljon. Sitten me vuokraamot pystytään tarjoamaan sit se ratkaisu ja vaihtoehto niihin niin kuin harvemmin tarvittaviin kalustoihin, mutta sitten taas niin kuin isolla rakennusliikkeellä niin se niin kuin massat on niin valtavat, että ei niitä pääomia kannata siihen laitekalustoon sitoa, vaan sitoa ne sitten siihen niin kuin heidän sitä ydinliiketoimintaa kehittävään tuota toimintaan. Ja tosiaan, kun me pystytään vuokraamoina tuota, niin me pystytään niin kuin nopealla ja hyvällä saatavuudella. Nykyisin näiden niin kuin digityökalujen avustuksella niin kuin on tehty asioita vielä paljon helpommaksi kuin aikaisemmin, niin tuota, tarjoamaan sitä joustavaa palvelua tuota, niin, ja läpinäkyvyyttä, ja nimenomaan saadaan sit, niin kuin sitäkin kautta entistä tehokkaammaksi sitä vuokrakalustonkin käyttöä. Eli palataan kuitenkin siihen tehokkuuteen tässäkin. Että kyllä, joo. Ja sitten se tehokkuus myös edesauttaa niin kuin sitä, edesauttaa myöskin sitä vastuullisuutta ja kaikkea taas tätä, niin kuin palataan, tämä on tämmöinen kehä, mikä pyörii. Eli sitten kun saadaan niin kuin, näitä resursseja, se tehokkuus on tarkoittaa tässä kohtaa monesti, että saadaan niitä resursseja sitten optimoitua ja tuota, toimittua sitä kautta kestävämmin. Ja, tuota, ja myöskin tuo, niin kuin tuossa sanoin jo siinä sirkkeli-esimerkissäkin, että kyllä se on niin kuin arvo silläkin, että silloin kun sä omistat sen koneen, niin sä sitten yrität sillä tuota, niin vähän liian pienellä tai vähän liian isolla koneella tehdä sen, ne kaikki hommat. Ja vuokraamolta sä saat sitten sen niin kuin oikeasti siihen joka hommaan soveltuvan koneen. Ja se vuokraaminen on tosi niin kuin joustava malli, että kun sä pystyt sen vuokraamaan just siksi aikaa, kun sä sen koneen tarvit. Kyllä. No miten sitten se, että kun renta on kasvanut verkostoltaan, mutta toki niin kuin
liiketoiminta kasvanut muutenkin, liittyy ja kytkeytyykin tähän penetraatioasteen kasvuun, mutta se, että kun te saatte yhä useampia asiakkaita, teidän toiminta kasvaa, niin tarkoittaako se myös sitten sitä, että tuota Renta pystyy hankkimaan niin kuin vielä tämmöistä spesiaalimpaa kalustoa, jota ehkä rakennusliikkeetkin harva tarvii, jotain semmoista todellista erikoiskalustoa ja silleen niin kuin ikään kuin palvelevaa vielä laajemmin, että se on niin kuin tavallaan tämmöinen itseään ruokkiva kierre myös tietyllä tapaa. Kyllähän se on juuri näin, että koska meillä se on kymmeniä tuhansia asiakkaita, niin se me pystytään hankkimaan tämmöistä niin kuin erikoiskalustoakin, koska me saadaan myöskin semmoiselle kalustolle semmoinen oikeanlainen käyttöaste luotua, mutta jotain niin kuin yksittäisen rakennusliikkeen ei niin kuin itselleen kannata missään nimessä hankkia, koska se käyttö on niin kuin hyvin niin kuin epäsäännöllistä. Ja tämähän on niin kuin tärkeä niin kuin meillekin, mitä me jatkuvasti tehdään, eli pyritään niin kuin skannaamaan sitä laitemarkkinoilta, että mitä uutta on esimerkiksi tarjolla. Eikä se niin kuin ole pelkästään nyt tätä, tosiaan niin kuin sanottiin, sähkökäyttöisiä koneita tai muuta, vaan ihan yleisekin sitten, mikä on niin kuin se suunta, mihin laajentaa tarjoamaan. Tuosta tuleekin mieleen sellainen kysymys, että kummalla sun mielestä on isompi merkitys akuutisti se, että niin kuin tämä kone- ja laitekanta uusiutuu vaikka tähän sähköiseen, täyssähköiseen päin, vai se, että markkinoiden, nyt puhutaan niin kuin ammattilaisista ja tietenkin niin kuin sitten kotitarveremontoijista, niin se, että heidän käyttäytyminen muuttuu siihen, että vuokraaminen yleistyy, niin osaatko yhtään sanoa, että kummalla saadaan akuutisti niin kuin enemmän vaikka taklattua tätä ympäristönäkökulmaa, hiilijalanjälkeä ja muuta tämmöistä? Joo, siis molemmat on tärkeitä, molempiin pitää panostaa, mutta kyllä mä sanoisin, että se akuutimpi tapa vaikuttaa on nimenomaan tämä, että vaikutetaan siihen käyttötapoihin ja nimenomaan siihen resurssien tehokkaampaan käyttöön nimenomaan siellä niin kuin nykytilanteessa. Ja me nyt Rentana ollaan otettu se vahvasti tuossa meidän kaikessa kehitystyössä, se oli jo pitkään siellä keskiössä tämä läpinäkyvyys esimerkiksi nyt siihen kalustoon ja nimenomaan siihen, että me vaikka jokuhan voisi kuvitella, että meidän eduksi on se, että ne koneet unohtuu sinne jonnekin työmaalle ja vuokra sen kun raksuttaa siellä menemään, mutta kyllä me nähdään se nimenomaan toisinpäin, että me tarjotaan ne työkalut sinne työmaalle, jolla se epätehokkaassa käytössä oleva kalusto saadaan sieltä palautettua. Ja meillä on tosiaan tähän jo työkalut ja silleen mä näen, että me pystytään tätä kautta niin kuin akuutimmin vaikuttaa siihen kuin mitä sitten, että odotellaan, että teknologiat on siellä sillä mallilla, että me pystytään tarjoamaan kaikki päästöttöminä tai hyvin vähäpäästöisinä. Se ei vaan ole niin kuin realismia vielä. Niin ja tietenkin niin kuin myös vaikka jollain täyssähkökoneella, niin eihän sekään ole niin kuin täysin ilman ympäristövaikutusta, että kun semmoinen valmistetaan ja akkuteknologia, että mitä vaikka maametalleja ja jotkut akut vaatii, niin kyllähän varmasti ihmiset miettii näitäkin, että kuinka ympäristöystävällinen semmoinen laite sitten, niin kuin, jos ajatellaan ihan sitä koko elinkaarta, että mikä se on. Siitä mielestä ajateltuna, niin totta kai se, että saadaan mahdollisimman tehokkaaseen käyttöön, oli se laite sitten minkälainen tahansa polttomoottorikäyttöinen tai akkukäyttöinen, niin vaikuttaisi niin kuin tämmöiseen arkijärkeen, että sillä voitaisiin oikeasti saada niin kuin niitä isoja merkittäviä säästöjä aikaiseksi. Kyllä. Ja vähän toista itseäni, mutta myöskin tämä, niin kuin tosiaan tämä, niin kuin tietenkin me mietitään tätä koko vuokrausprosessia, sitä koko ketjua ja nimenomaan tähän, niin kuin, että jos niin kuin, että ympäristön kannalta niitä, milloin se akuutti suurempi merkitys, niin myös tämä käyttötavat tavallaan niin kuin meillä myöskin sisäisesti, eli että me varmistutaan siitä, että ne kovassa kysynnässä olevat koneet, niin ne ei makaa sillä tarkastusjonoissa, vaan me pystytään niitä priorisoimaan, eli silloin tavallaan meidän ei tarvi sit niin kuin hankkia liian isoa määrää mitään kalustoa. Sehän on, niin kuin, että totta kai niin kuin rakentaminen sektorina, niin sehän on aika vastaa aika suuresta osasta niin kuin päästöjä esimerkiksi Suomessa ja rakennukset, niin sitä voi ajatella joko niin kuin negatiivisen kautta, että voi että kuinka paljon päästöjä syntyy, tai sitten voi ottaa semmoisen niin kuin edistysnäkökulman siihen, että kun tämä niin kuin lähtötilanne on se, että
ympäristövaikutukset on isot, niin sitten muutoksilla myös pystytään saavuttamaan isoja säästöjä. Niin tähän liittyen niin mun mielestä on ihan mielenkiintoinen nostaa keskusteluun tämmöinen käsite hiilijalanjäljestä ja hiilikädenjäljestä. Eli esimerkiksi Sitra ja VTT niin on kehittänyt tämmöistä käsitettä kuin hiilikädenjälki. Ja kun ihmiset tietää suunnilleen, hiilijalanjälki on sen toiminnan niin kuin päästövaikutus, vastaavasti ympäristöjalanjälki on toiminnan ympäristövaikutus, niin jos me puhutaan hiilikädenjäljestä, niin sillä tarkoitetaan palvelun tuottamaa päästövähennystä verrattuna tähän perusvaihtoehtoon, eli asioiden nykytilaan. Ja miksi tämmöisestä hiilikädenjäljestä puhutaan, niin sitä perustellaan sitä, että siinä tulee semmoinen ajattelutavan muutos siihen, että aletaankin kiinnittää huomiota siihen edistykseen ja hyvään, mitä saadaan aikaiseksi. Niin jos ajatellaan tätä kuviota, jos vaikka otetaan se tutkimustulos, että vuokraus voi vähentää rakennuskoneen laskennallista hiilijalanjälkeä vähän käytöstä riippuen 30, jopa 50% selitettynä tietysti tällä vuokrakoneen korkealla käyttöasteella, niin periaatteessa kun rentalla on kymmeniä tuhansia asiakkaita, niin se voi se rentan hiilikädenjälki, eli nämä tuotetut päästövähennykset asiakkaille, niin jopa olla isompi jossain vaiheessa kuin toiminnan hiilijalanjälki, jolloin puhuttaisiin nettopositiivisuudesta. Nyt menee ehkä niin kuin jo podcastin äärellä vaikeisiin asioihin käsittää, mutta tähän liittyy kysymys, että jotta tämmöinen voitaisiin todentaa, niin tietenkin pitäisi pystyä jollain lailla mittaamaan koneiden hiilijalanjälkeä. Niin missä mennään sen suhteen ja uskotko, että ollaan menossa siihen suuntaan, että kaluston hiilijalanjäljestä pystyttäisiin saada joku kohtuullisen tarkka arvio? Joo, mä ehkä ihan nopeasti vielä sanon toi kädenjälki, hiilijalanjälki ajattelu, niin vähän niin kuin sama, mitä mä sanoin tuossa työturvallisuuden osalla, että me käännettiin se ajattelu niin kuin tavallaan niistä tapaturmista sinne 100% turvallisuuteen, niin siinä on vähän niin kuin tällaista samanlaista ajattelua näiden välillä, ja sitä kautta myöskin niin kuin tykkään tuosta hiilikädenjälkikäsitteestä. Tuohon mittaamiseen, niin siinäkin just, että kuinka, mitä mitataan koko sen koneen elinkaarta, kaikkea näitä, että siihen vaatii sitten niin kuin paljon semmoista tietoa, mitä esimerkiksi meillä ei ole tällä hetkellä saatavilla, mutta sitten mitä meillä on saatavilla ja mihin me oikeastaan nyt panostetaankin, niin on tavallaan se nimenomaan niin kuin koneiden käytönaikaiset päästöt tai sitten se hiilijalanjälki tai kädenjälki, mitä kumpaa nyt sitten käytetään. Ja siihenhän meillä on niin kuin loistavat mahdollisuudet tähän laskentaan. Meillä ei sitä vielä ole saatavilla, kovasti sitä työstetään, mutta niin kuin mahdollisuudet siihen on, koska meillä on hyvin laajalti meidän kalusto varustettu tämmöisellä telematiikkayksiköillä, jonka kautta me saadaan sit sitä tarkkaa käyttötietoa niistä laitteista, eli että meidän ei tarvitse sit mihinkään niin kuin arvioihin, että keskimäärin jotakin kalustoa käytetään X määrää per päivä tai per viikko, vaan me saadaan ihan se tarkka tieto niistä käytöstä ja pystytään sit sitä kautta laskemaan niitä tarkkoja niin kuin, käytönaikaisia tai tekemään käytönaikaisia laskelmia. Ja mä vähän pomppaan aiheessa ehkä vähän taaksepäin, mutta vielä tuohon toi telematiikkaan kautta, niin myöskin me saadaan taas sit sitä niin kuin niitä käyttötavojen muutoksia, eli me pystytään myöskin näkemään niin kuin tämmöistä tietoa, että onko joku henkilönostin, että käytetäänkö johonkin työhön esimerkiksi liian isoa henkilönostinta, jos pärjättäisiin niin kuin pienemmällä koneella ja pystytään niin kuin tulevaisuudessa myös tämmöisistä asiakkaita sitten opastamaan niin kuin käytössä, että pystytään niin kuin vaihtaa sopivampaa konetta työmaalle, ja tämähän taas sitten niin kuin vaan parantaa sit sitä resurssien tehokasta käyttöä. Optimointia, kyllä. Just näin. Onko teidän asiakkailla tarpeita tavallaan, tai että tuleeko sieltä painetta siihen, että pitäisi pystyä osoittamaan vaikka jonkun kaluston niin kuin hiilijalanjälki, että
tuleeko semmoista niin kuin raportointitarvetta sieltä markkinoilta, että pitäisi pystyä mittaamaan ja todentamaan kaluston tuottamat päästöt. Ollaanko jo näin pitkälle menossa siihen niin kuin tavallaan päästölaskennassa? Kyllä siellä monella meidän asiakkailla on niin kuin tähän päästöjen vähentämiseen liittyviä tavoitteita. Ja toki se vaatii sitten sen, että meiltä odotetaan sitten tietoa niistä päästöistä. Ja niin kuin tuossa sanoin, että nyt niin meilläkin on tästä kovasti työn alla tämä, niin kuin, että pystytään ne tulokset on meidän niin kuin renta. Tai ei välttämättä ensi vaiheessa, mutta hyvinkin nopeasti tuon Renta Easy-sovelluksen kautta sitten tarjoamaan tätäkin tietoa asiakkaille, eli niin kuin helppo pääsy siihen päästöihin tai hiilijalanjälkeen liittyvään tietoon, mutta et kyllähän tämä on, että on, koska meidän asiakkaat, heillä on niin kuin omia tavoitteitaan, niin sehän myöskin niin kuin ajaa meitä sitten kehittämään tätä toimintaa ja myöskin sitten tietysti meillä niin kuin tärkeänä kaikessa tässä nyt vaikka tämä Renta Futurettajamaan liittyen, kun puhutaan, on se, että me pyritään tekemään asiat mahdollisimman kestävästi ja vastuullisesti ja auttamaan niin kuin sitä kautta myöskin meidän asiakkaita olemaan mahdollisimman tai toimimaan mahdollisimman vastuullisesti. Ja yksi ihan käytännön asia siinä on nimenomaan tämä raportointi. Sitten kun sä pystytkin mittaamaan, niin sitten sä pystyt vaikuttaakin siihen. Kyllä. Taitaa olla tämmöinen vanha liikkeenjohdon guru, kun Peter Drucker, joka on joskus todennut, että what gets measured gets improved, eli mitä mitataan, niin sitä pystyy myös sitten niin kuin parantamaan. Kyllä, kyllä. No hei, me ollaan tässä puhuttu vaikka ja mistä liittyen tähän vastuullisuusteemaan, ja ollaan myös nimetty monia semmoisia aihepiirejä, joista varmasti saisi vielä tarkemmallakin tarkastella lisää irti esimerkiksi työturvallisuudesta, Ja toivottavasti niihin päästään sitten jossain tulevissa episodeissa, mutta jotta saataisiin vedettyä Renta Future teemana ainakin tässä vaiheessa niin kuin jonkinlaiseen nippuun ja pisteeseen, niin haluatko kertoa, että mitä teillä on niin kuin seuraavia askelia tämän Renta Future osalta, mihin suuntaan mennään? Sä kerroit tuosta niin kuin tavallaan teidän digitaalisen ekosysteemin kehityksestä, ja varmaan siellä esimerkiksi on tapahtumassa jotain asioita. Joo, ja ehkä niin kuin yleisesti nyt tämä Renta Future, että tämähän on meillä niin kuin asioita, mistä nyt puhuttiin, ja mitä täällä taustalla on, niitähän me ollaan jo monia pitkään tehty. Nyt tämä Renta Future itsessään, että tosiaan niin kuin nyt huomiona kaikille, että ollaan niin kuin tarkoituksella tälleen hyvinkin suomalaisittain lausuttu tätä tässä koko podcastin ajan, niin tämän tavallaan niin kuin lanseerataan tässä vuoden 2022 alussa, että tämä alkaa niin kuin pyöriin tämä Future logo tuolla eri yhteyksissä, että se on niin kuin ihan hyvä huomata, että tämä on silleen niin kuin uusi asia meillä, mutta tähän liittyy hyvin paljon asioita. Me aina totta kai se vähän sisäisesti ja ulkoisesti sitten meillä on eri painotuksia, mitä tehdään, mitä nyt ei tässä ole itse asiassa puhuttu, niin yhtenä tärkeänä juttuna esimerkiksi on tänä vuonna tulee olemaan sisäisesti meillä ihan niin kuin tällainen kierrätysasteen lisääminen, eli että pyritään entistä tehokkaammin niin kuin kierrättämään meillä syntyvää jätettä meidän toimipisteillä, ja itse asiassa nyt mainitsen, kun ei aikaisemmin mainittu, niin Rentahan on sitoutunut myös tämmöiseen rakentamisen muovit Green Dealiin, eli jossa pyritään vähentämään tällaista kalvomuovin käyttämistä niin kuin rakentamisessa ja siihen liittyvissä toiminnoissa. Ja itse asiassa konevuokraamoissa sitä käytetään aika paljon pakkaamiseen, kun siirretään tavaroita toimipisteitä toiselle ja sitten myöskin kuljetetaan sinne työmaalle. Mutta ei mene siihen nyt sen tarkemmin, se on taas toikin puoli on semmoinen, josta pystyy pitämään sitten toi oman podcastin, mutta tosiaan tämän Futuren osalta nyt ehkä niin kuin mitä yksittäisiä asioita ei nyt sen enempää ala käymään läpi, niin kuin tuossa nyt jo Simokin sanoi näistä digihommista, ja sieltä on tulossa paljon uutta tänä vuonna nyt yksi niin kuin saattaa olla jo livessä, kun tämä tulee ulos, mutta nimenomaan tämä, että entistä parempia työkaluja siihen kalusto-optimointiin siellä työmaalla tullaan tarjoamaan käyttäjille. Mutta ehkä niin kuin laajasti niin tullaan kertoa näistä
meidän toimista ja mitä me tehdään sisäisesti, millä me pystytään asiakkaita auttamaan, mitä me tehdään meidän niin kuin henkilöstön osalta, työhyvinvoinnin osalta, kaikkea näitä teemoja me niin kuin aletaan, me kerätään tämän renta futuren alle, eli niin kuin, koska jo monta kertaa sanottu, että vuokraaminen on hyvin tämmöinen kestävä, vastuullista toimintaa yleensä, niin sitten me tehdään kaikkemme, että me myöskin meidän omassa toiminnassa toimitaan niin kuin samalla tavalla, eli että se ei ole pelkästään semmoinen kuori, jonka tämä itse niin kuin toimiala tuo, vaan että me toimitaan myös yrityksenä ja tehdään semmoisia päätöksiä ja satsauksia, jotka tätä vie eteenpäin. Kyllä, eli vuoden mittaan saadaan lisää tietoa eri rentan kanavien kautta. Ja mä sanon vielä niin sen verran, että niin kuin nimi kertoo, Renta Future, niin tämähän ei ole mikään vuoden 2022 juttu, vaan tämähän on niin kuin hamaan tulevaisuuteen oleva asia. Eli niin tämähän ei ole mikään tämmöinen, mutta nyt meillä on vaan, niin kuin, me nähtiin tärkeäksi, että me luodaan tämmöinen niin kuin otsikko, jonka alla kertoa näistä asioista sekä ulkossa viestinnässä, mutta myöskin sitten meillä talon sisällä. Kyllä. Tämä selvensi tässä vaiheessa jo paljon, että mistä on Renta Futuressa kyse, niin minä kiitän Kari-Tapio Saarella tästä Rentta- ja podcastin jaksosta. Olisiko vielä jotain viimeisiä sanoja vai pistetäänkö paussille ja jatketaan sitten seuraavassa jaksossa jostakin muusta kenties futureen liittyvästä aiheesta? Ei, mä kiitän kanssa tässä vaiheessa tästä mahdollisuudesta ja jatketaan sitten seuraavan kerran toisesta aiheesta. Kyllä. Ei mitään. Kiitoksia ja seuraavaan kertaan. Kiitos. Moi moi. Moi moi.